Asiakasyrityksen näkökulmasta me ollaan suunniteltu alusta loppuun saakka tämä palvelu. Eli ei tarvitse käyttää niin kuin yrityksenä aikaa miettiä. Työntekijän näkökulmasta meillä on paljon etuuksia, mitä jokainen työntekijä kuka tulee kartoitukseen, pystyy käyttämään. Ja totta kai sitten myös on ne numerot, mistä pystytään mittaamaan, tai yritys pystyy mittaamaan, että tämä on niin kuin onnistunut tämä kartoitus, että saadaan niin kuin konkretiaa myös sillä puolella, että kuinka moni on aktivoitunut ja mitä pitää ottaa huomioon. Ja että pystytään niin kuin katsoa sitä jatkumoa, että vaikka työntekijöiden keskiarvo, kuinka monta kertaa ne liikkuu viikossa. Pystytään seuraamaan tämmöisiä konkreettisia lukemia, miten ne nousee aina puolivuosittain.